No niin, se olisi verkon tarkistusreissu osa 5. Napakka pakkaskeino. 26 astetta pakkasta. Ruvetaanpa kahtomaan, että onko verkossa mitään. Aurinkokin vähän pilikottaa paistaa tuolta. Ei oo tyhjiä verkkoja ollut vielä kertaakaan. Jospa se kala saati nytkin jatkuisi. On kyllä kumma, jos tyhjä. Viimeis antoi hyvin niitä haukia. Alkaa olla tietysti se hiljainen aika. Tämä keskitalven seutu. Niin. No nyt näyttää jo huolestuttavalta. On tuolla lahna. Joo, no siellä kuultaa. Onko toinen? On jokin muukin. No ei ollut tyhjät verkot tälläkään kertaa. Sieltä ei oo syöntikaloja. Jospa se ei kalasaanti siihen jäänyt. On siellä kato. Mikä se nyt on? Sieltä tulee ja sitten joku hyvin pikkunen lahna. Karkas. Tuossa se karkas. Se irti. 47 senttiä pitkä kuhaa. Mutta jatketaan tästä. On tuo lahnako siinä. Nyt tuli verkon päälle. Tuo Joo, ensimmäisen verkon kalat. Tyhjää parempi. Mutta viime kertaan verrattuna niin oli kyllä paljon vähemmän kallaa. Joo, katsotaan toinen verkko seuraavaksi. No niin, ruvettais kahtomaan mitä toisesta verkosta tulee. Aina on vuorotellut se, että kumpiko verkko on antanut paremmin, niin nyt olisi tämän verkon vuoro. Viimeksi ei tullut tällä kuin yksi kuhaa vaan ja nyt pitäisi tämä antaa paremmin, jos menee silleen niin kuin on aiemmilla kerroilla mennyt. Vuorotelle. Ahve. No niin. Aika mahti ahve. Se alkoi hyvin. Jaa. Joo. Kato, Likaiseksi meinaa mennä tää verkko. Tässä niin, pitää varmaan vaihtaa tuossa jossain vaiheessa. Ja muutenkin tää on niin sotkunen. Kyllä sieltä vielä hauki tulee. Saatpa nähdä.
Matikka. Joo. Niin. Joo, siellä se. Kato. Matikka. Sehän se oli ja ei oo muuta. Ei oo paljon sitä kiinni tuo kaveri. Ei, ihan varmaan just ui. Kylläpä taistellaan. Wow. Sieltä tuli verkon päähän. Joo. Myö pistetään tämän verkko vaihtoon. Niin myö vai. Semmoset kalat tuli tästä toisesta verkosta. Ihan hyvät kalat. Joo, ja pitää punnita noita matikoita ja vaikka tuo ahvenkin ja laittaa näitä painotietoja tähän. No niin, tässä kahvit hörpätään naamaan vielä. Mut semmoset oli verkkokalat tällä kertaa. 2 hyvän kokoista matikkaa tuli, kuhaa ja sitten noita lahnoja ja sitten se 1 hyvä kokoinen ahve. Niin ja sitten laitettiin uusi verkko nyt tuohon, niin vaihdettiin. Joo, ei muuta kuin seuraavaan reissuun.